tämän päivän peli on semmoinen rohkeuspeli meille, että meidän oma sielu pitää näkyä todella vahvasti tänään. Ja parasta, mitä me voidaan tarjota, niin meidän omaa kiekollisen pelaamisen niin kuin taso pitää nousta. Että otetaan sitä hyökkäysaikaa vastustajalta pois olemalla itse enemmän kiekossa. Ja se on totta kai, se on kova haaste, mutta me halutaan kehittää sitä osa-aluetta ja se pitää tänään näkyä todella vahvasti. No, tulossa ei ole tietenkään ollut se tyydyttävää meille, mitä me ollaan haettu noista otteluista, mutta kyllä siellä pelillisesti paljon oikeita asioita ollaan nähty. Ja kyllä meidän täytyy tässä, kun pitkää sarjaa pelata, niin kyllä meidän pitää niitä pelin rakenteita ja niitä tehtäviä, mitä me suoritetaan, niin pystyä tekemään paremmin. Ja voittaminenhän ei tule sillä tavalla, että puhutaan, että on pitää voittaa ja pakko voittaa. Että jos puhutaan 60 ottelusarjasta, niin kukaan joukkue ei voita 60 peliä. Että ollaan varmaan siellä jossain kärkijoukkueet 30 ja 38 voiton osalta. Ja kyse on siitä, että kuinka hyvin me suoritetaan niitä tehtäviä ja keskitytään siihen arjen työhön ja eletään siinä hetkessä. Ja tänään on hyvä mittari taas mitata sitä, että mikä meidän taso on olemassa ja pystytään tuomaan tämän viikon hyvästä harjoittelusta. Nimenomaan meillä on erittäin laadukas harjoittelu tällä viikolla ja tuomaan sieltä niitä asioita, millä me sitten pystytään olemaan tuossa tuloksessa kiinni. Tietenkin se teema, mitä me halutaan tänään, että Halloween teema, niin toivotaan sillä tavalla, että me pystytään olemaan rohkeita siinä ja tuomaan sitä tunnetta tänään sinne halliin oikeasti, että se ei tule pelkästään se Halloween juhlan kautta, vaan kyllä me halutaan sen joukkueen kautta ja nimenomaan semmoinen positiivinen tunne vielä siellä, että siellä oikeasti tapahtuu tänään. Se nähdy y. Kivahan se aina pelataan. Vielä on kiva teema tässä tänään pelissä, että Halloween teemalla mennään. Ja Lukko, totta kai pari viime vuodet aika kova jengi. Kiva päästä vääntämään niitä vastaan ekan kerran tällä kaudella. Eka kerta maskin takana, että ei ollut mulle koskaan aikaisemmin tommoista tehty. Että ihan mielenkiintoinen kokemus. Että siisti homma oli. No kyllä sitä kommenttikettä oli kiva lukea. Että ei, en tiedä oliko oikein yhtään edes omaa nimeä veikattu. Ehkä pari saat olla, mutta ihan hauska oli nähdä. Meidän yleinen niin kuin peli-ilme, just se energisyys ja luistelu, että se on meidän vahvuus. Että sillä uskon, että pystytään tänään ottaa 3 pistettä himoa. Koetaan pelaa mahdollisimman ehjä peli ja ottaa 3 pistettä. Se on ainut asia, mitä tällä hetkellä ajatellaan. Mun mielestä me ollaan oltu joka pelissä niin kuin ihan pelissä mukana ja ollaan oltu tietyllä tapaa siinä tilanteessa, että ollaan voitu voittaa se ottelu. Sitten ollaan jäänetty se vaan vireiden ja jäämien myötä niin kuin tappiolliseksi. Koitetaan löytää ne oikeat keinot ja ratkaisut, millä nyt voitetaan. Pystytään pelaamaan voittavaa lätkää ja hoitaa ne 3 pistettä. Se on se, mikä merkkaa. Paljon lippuja myyty, niin nyt tänään lyödään kaikki likkoa niin kuin joka ilta. Näytetään parasta jyppiä taas tänään ja hoidetaan ne 3 pistettä tänään. Tappioputki poikki. Tämä jatkat! Pelipäivä! Tendee! Tämä jatkaa pelipäivää! Hyvä Jyppi! Hyvä Jyppi! Mitä anaa tuolla itsellään? Hyvä Jyppi! Tämä vielä Jyppi! Tämä Jokkeen!